La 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 la. Aika kokea Mac 3 parranajo. Ensimmäinen kolmiteräinen parranajosysteemi. Sinä vedät kerran, kone kolme. Tarkin parranajo, vähemmin vedoin, ihoa vähemmän ärsyttäen. Gillette. Mac 3. Spooner jyrää jälleen. Uusi CD Back to the Heavyweight Jam nyt kaupoissa. Meillä on. Maan monipuolisimmasta valikoimasta löydät sinäkin mieluisimmat lahjat. Plussa kortilla Sony PlayStation -keskusyksikkö sekä Formula 1 -peli. On se vaan niin. Eihän me kauas muuten ja joulu ollaan yhdessä. Enhän mä sitä. Mut kun lokaali tyhjenee. No tässä on pari laatulahjaa etukäteen. Lahjapörssistä nyt. Philipsin pikkuihmet kombo, 14-tuumainen TV ja video yhdessä. Kotimainen Nokia, 28 tuumaa välkkymätöntä loistokuvaa. Panasonic Nikan video, helppokäyttöinen ja kestävä. Sonin mikrohifisarja, Suomen myydyin kaikilla mausteilla. Näin monta jo nyt. Pitähän sitten aattona. Mä ajassa oudosti liidän. Hector. Suuren miehen suuret tulkinnat. Asfaltti prinssi mä oon. Hector. Jos sä katsot tätä kuvaa, niin sä huomaat, että tää on erittäin terävä kuva. Terävä joo, mut kun se on ihan harmaa. Aivan oikein, sä huomasit, että se on harmaa. Kato, kun tää on mustavalko TV. Lahjojen ostaminen on helppoa. Tekniset telepisteessä tarjolla vain uusinta tekniikkaa, kuten mainioita Sonera-liittymiä. Tekniset telepiste. Kirjalahjoista parhaat. Tellervo Koiviston päiväkirjan uudet sivut vain 105. Kuvateos Luontohetkiä 198. Sekä Tintin seikkailut tai Sweet Valley High-sarjan kirjat 3 kappaletta satasella. Kipaa kirjakaupoista. 0700 90 0700, soita. Colgate Total hammastahnassa on pitkävaikutteinen suojakilpi. Se on ensimmäinen hammastahna, jonka on osoitettu suojaavan myös iänrajan alapuolella. Colgate Total. Niin tehokas, että se suojaa myös iänrajan alapuolella. Uusi virallinen PlayStation-lehti on ilmestynyt. Lue pelimaailman viimeisimmät uutiset. Mukana myös ainutlaatuinen CD, jossa monta pelattavaa demopeliä. Hae omasi lehtipisteestä. Together forever. DJ Bobo, Dance Musan ykkönen. Music is alive. Nyt kaupoissa DJ Bobo.